esittelethän itsesi suomeksi? Tämä kysymys tulee lähes jokaisessa työhaastattelussa. Ja juuri tässä monet epäonnistuvat. Ei siksi, ettei olisi asiaa, vaan siksi, että pelätään sanoa jotain väärin. Tässä videossa opit, miten vastaat tyypillisiin työhaastattelukysymyksiin suomeksi. Askel askeleelta. Yksinkertaisilla lauseilla. Ilman vaikeaa kielioppia. Mikko on tänään työnantajan roolissa ja esittää sinulle oikeita kysymyksiä. Jokaisen kysymyksen jälkeen selitän, miten voit vastata, mikä on todella tärkeää ja mitä voit jättää pois. Tämä video on sinua varten, jos puhut suomea, mutta jähmetyt haastattelussa. No vielä kerran, esittele itsesi lyhyesti. Anna. Tämä kysymys on usein ensimmäinen työhaastattelussa ja monelle myös stressaavin. Silloin päässä pyörii paljon. Saatat ajatella, nyt täytyy tehdä kaikki oikein, nyt täytyy näyttää kuka olen. Monet pelkäävät sanoa liian vähän ja vaikuttaa tylsältä. Toiset pelkäävät puhua liikaa ja tehdä virheitä. Mutta tärkein asia on tämä. Kukaan ei odota täydellistä tarinaa. Tämä kysymys ei ole koe eikä esitelmä. Se on vain keskustelun aloitus. Työnantaja haluaa kuulla, miten puhut, osaatko vastata rauhassa ja ymmärretäänkö sinua. Ei muuta. Siksi hyvä vastaus on hyvin yksinkertainen ja selkeä. Voit esimerkiksi sanoa, minun nimeni on Anna. Se on alku. Sitten verbi, kuten tulla tai asua. Olen kotoisin Espanjasta. Tai olen asunut Suomessa 2 vuotta. Sen jälkeen lause tilanteestasi, etsin nyt työtä myynnissä. Tai työskentelen tällä hetkellä kahvilassa. Tai minulla on varastokokemusta. Näitä verbejä kuulet usein. Olla nimeltään, tulla, asua, työskennellä, etsiä, omistaa. Tarvitset vain perusajat et pitkiä lauseita. Yksi nimi, yksi paikka, yksi tehtävä riittää täysin. Jos haluat, voit myös sanoa, käyn nyt Suomen kurssia. Tai haluaisin työskennellä täällä. Se kuulostaa rauhalliselta ja rehelliseltä. Tärkeää ei ole, kuinka paljon puhut, vaan kuinka selkeästi. Puhu hitaasti, pidä taukoja, hengitä hetki. Tauot ovat sallittuja ja ihan normaaleja. Ne eivät vaikuta epävarmoilta, vaan inhimillisiltä. Monet työnantajat pitävät rauhallisista vastauksista enemmän kuin nopeista, epävarmoista. Yksi käytännön vinkki. Harjoittele vastaustasi kotona ääneen. Aina sama rakenne. Nimeni on. Olen kotoisin. Työskentelen tai etsin. Toista lause monta kertaa, kunnes se tuntuu hyvältä. Silloin se tulee haastattelussa automaattisesti. Ja muista, tämän kysymyksen tarkoitus on auttaa sinua aloittamaan. Se ei ole sinua vastaan. Se on sinua varten. Ja miksi haluat työskennellä juuri meillä? Tämä kysymys tuntuu usein paljon suuremmalta kuin se on. Heti kun se tulee, päässä tapahtuu paljon. Istut siinä ja ajattelet. Tarvitsen nyt täydellisen syyn. Kauniin lauseen. Jotain, joka kuulostaa hyvältä. Monet pelkäävät sanoa jotain väärää tai olla tylsiä. Mutta tämä kysymys ei ole koe eikä arvoitus. Edessäsi oleva henkilö haluaa vain ymmärtää, miksi hait juuri tätä työtä. Ei mitään muuta. Tarkoitus ei ole antaa parasta vastausta, vaan rehellinen. Juuri sen moni unohtaa. Saat antaa ihan yksinkertaisia syitä. Voit sanoa, etsin vakituista työtä. Tai tarvitsen varman työpaikan. Tai minulla on kokemusta tältä alalta. Nämä ovat täysin normaaleja vastauksia. Voit myös sanoa, työajat sopivat minulle hyvin, tai työpaikka on lähellä kotiani, tai olen kuullut yrityksestä hyvää. Kaikki nämä ovat rehellisiä syitä, joita kuullaan joka päivä. Sinun ei tarvitse myydä unelmaa. Jos haluat korostaa oppimista, voit sanoa, haluan oppia uutta, tai haluan kehittyä eteenpäin. Sekin on hyvä. Tärkeää on, että pysyt itsessäsi.
Jos sanot jotain, mikä ei pidä paikkaansa, sen usein huomaa. Äänesi muuttuu epävarmaksi, lauseet mutkistuvat. Mutta jos olet rehellinen, puhut rauhallisemmin, tunnet olosi varmemmaksi, ja se välittyy. Voit pitää vastauksesi myös hyvin lyhyenä. 1 tai 2 lausetta riittää, esimerkiksi pidän ihmisten kanssa työstä ja tämä tehtävä sopii minulle. Tai olen jo työskennellyt tällä alalla ja haluan jatkaa. Enempää et tarvitse, puhu hitaasti. Hengitä hetki ennen kuin vastaat. Tauot ovat sallittuja. Kukaan ei odota, että puhut heti. Tauot näyttävät, että ajattelet. Se ei ole negatiivista. 1 pieni ystävän neuvo. Älä yritä kuulostaa älykkäältä. Älä yritä tehdä vaikutusta muihin. Yritä vain olla rehellinen. Rehelliset yksinkertaiset syyt jäävät mieleen. Ne tuntuvat rauhallisilta, selkeiltä ja uskottavilta. Ja juuri se painaa työhaastattelussa enemmän kuin täydelliset sanat. Entä mitä teit aiemmin? Tämä kysymys osuu moniin juuri epävarmaan kohtaan. Päässäsi käy heti ajatus. CV:ni ei ole täydellinen. Ehkä sinulla on taukoja. Ehkä olet vaihtanut työtä. Ehkä olet tehnyt aivan muuta kuin mihin nyt haet. Ja juuri se pelottaa. Mutta tärkein asia on tämä. Tämä kysymys ei ole tuomio elämästäsi. Ei ole väliä, oliko tiesi suora tai suunnitelmallinen. Kyse on kokemuksesta, ja kokemus näyttää jokaisella erilaiselta. Hyvän vastauksen ei tarvitse olla pitkä. 1 lause riittää usein. Voit sanoa, työskentelin viimeksi ruokakaupassa, tai olin varastossa töissä, tai kävin kielikurssin. Sekin on työtä, sekin lasketaan. Jos et ole työskennellyt, voit rehellisesti sanoa, pidin tauon, tai huolehdin perheestäni, tai opiskelin suomea. Nämä eivät ole huonoja vastauksia. Ne näyttävät, että olit aktiivinen, vaikka se ei ollut perinteinen työ. Sinun ei tarvitse selittää aukkoja, jos kukaan ei kysy. Pysy viimeisimmässä tekemässäsi asiassa. Enempää ei tarvita. Jos olet tehnyt monta asiaa, valitse 1, sinä päätät. Vielä 1 tärkeä asia, sinun ei tarvitse puolustella itseäsi. Monet luulevat, että täytyy pyytää anteeksi polkuaan. Ei tarvitse, sinun tiesi on sinun. Puhu rauhallisesti, ilman painetta. Sano lauseesi ja pysy siinä. Jos lisäkysymys tulee, voit kertoa lisää, mutta ensin riittää selkeä, yksinkertainen lause. Rehellinen ystävä sanoisi, tiesi on ok, vaikka se ei ollut suora. Se toi sinut tähän, ja se riittää. Mitä mä osaat hyvin? Tämä kysymys tuntuu monesta ihmisestä hyvin epämukavalta. Mielessäsi ajattelet ehkä heti, en halua kuulostaa ylimieliseltä, tai en edes tiedä mitä osaan hyvin. Monet ovat oppineet puhumaan virheistä, mutta eivät vahvuuksista. Silti tämä kysymys on tärkeä, eikä se ole negatiivinen. Tässä ei kehuta itseä liikaa. Tarkoitus on näyttää, missä asiassa toinen voi luottaa sinuun. Hyvän vastauksen ei tarvitse olla suuri tai erikoinen. 1 taito riittää täysin. Voit sanoa, olen luotettava työntekijä, tai olen täsmällinen, tai opin nopeasti. Nämä ovat erinomaisia vahvuuksia arjessa. Jos haluat, voit lisätä lyhyen selityksen, esimerkiksi olen luotettava, koska teen tehtäväni aina valmiiksi. Tai opin nopeasti, varsinkin uudet työvaiheet. Pieni esimerkki tekee vastauksesta elävän, mutta 1 lause riittää. Sinun ei tarvitse luetella kaikkea, mitä osaat. Valitse 1 asia, joka todella sopii sinulle. Jos olet hermostunut, puhu hitaasti. Se kuulostaa rauhalliselta ja rehelliseltä. Monet luulevat, että täällä pitää sanoa jotain erikoista, mutta se ei pidä paikkaansa. Rehelliset, yksinkertaiset vahvuudet toimivat paremmin kuin monimutkaiset sanat. Ja tärkeä neuvo kuin hyvältä ystävältä. Saat kertoa, mitä osaat. Se ei ole itsekkyyttä, se on selkeyttä.
Työnantaja haluaa tietää, mitä tuot mukanasi. Kun kerrot vahvuutesi rauhallisesti, näytät itse varmuutta, vaikka käyttäisit yksinkertaista suomea. Mitkä ovat heikkoutesi? Tämä kysymys hermostuttaa melkein kaikkia, varsinkin suomeksi. Päässäsi ajattelet ehkä heti, jos sanon jotain väärää, en saa työtä, tai en saa näyttää heikkoutta. Mutta pelko on isompi kuin itse kysymys. Kukaan ei ole täydellinen. Myös työnantaja tietää sen. Kysymyksen tarkoitus ei ole näyttää, missä olet huono, vaan miten rehellinen olet. Siksi pieni, rehellinen heikkous on paras vastaus. Sinun ei tarvitse sanoa mitään dramaattista. Voit sanoa esimerkiksi, joskus olen alussa epävarma, tai tarvitsen alussa hieman aikaa, tai kysyn mieluummin kerran liikaa. Nämä ovat hyvin tavallisia heikkouksia. Voit myös sanoa, en ole vielä kovin nopea, mutta opin. Tai, suomeni ei ole vielä täydellistä. Tämä on rehellistä ja realistista. Jos mä haluat, voit lisätä toisen lauseen, joka näyttää, että kehityt. Esimerkiksi, mutta harjoittelen joka päivä. Tai, mutta aika auttaa. Tai, mutta opin nopeasti lisää. Se riittää täysin. Sinun ei tarvitse puolustella itseäsi tai pyytää anteeksi. Puhu rauhassa ja käytä yksinkertaisia lauseita. Monet luulevat, että heidän täytyy kuulostaa fiksuilta, mutta toisin on. Rehellisyys vaikuttaa usein vahvemmin kuin täydellisyys. Ystävän pieni neuvo. Älä yritä näyttää paremmalta kuin olet. Ole vain selkeä. Ihmiset huomaavat, kun joku on aito. Ja juuri se jää mieleen. Milloin voit aloittaa? Tämä kysymys aiheuttaa monille painetta. Päässäsi käy heti ajatus, minun on sanottava heti kyllä, muuten en saa työtä. Mutta se ei pidä paikkaansa. Kysymys on hyvin käytännöllinen. Työnantaja haluaa voida suunnitella. Siksi selkeät vastaukset ovat täällä tärkeitä. Sinun ei tarvitse olla joustava hinnalla millä hyvänsä. Yksinkertainen, rehellinen vastaus riittää täysin. Voit sanoa, voin aloittaa heti, tai voin aloittaa ensi viikolla, tai 1. toukokuuta. Nämä ovat erinomaisia vastauksia, jos tarvitset vielä aikaa, sekin on ok. Voit sanoa, voin aloittaa 2 viikon päästä. Tai minun täytyy vielä selvittää jotain. Tai voin aloittaa ensi kuusta. Se on rehellistä ja ammattimaista. Sinun ei tarvitse pyytää anteeksi. Aikasi on arvokasta. Puhu rauhallisesti ja selkeästi. Numerot ja päivät eivät tarvitse olla täydellisiä. Tärkeää on, että sinut ymmärretään. Ystävällinen neuvo. Saat sanoa rajasi. Rehellinen saatavuus tuo varmuutta sinulle ja työnantajalle. Miten käsittelet stressiä? Tämä kysymys kuulostaa helpolta, mutta on monelle vaikea. Päässä syntyy heti paine. Ajattelet, en saa sanoa, että minulla on stressiä. Mutta totuus on, jokaisella on stressiä. Työnantaja tietää sen. Tässä ei haeta täydellisyyttä, vaan realismia. Voit käyttää aivan yksinkertaisia lauseita. Esimerkiksi voit sanoa, yritän pysyä rauhallisena. Tai voit sanoa, teen asiat askel askeleelta. Tai kysyn apua, kun tarvitsen sitä. Nämä ovat erinomaisia vastauksia. Voit myös sanoa, alussa olen joskus hermostunut, mutta rauhoitun nopeasti. Se kuulostaa rehelliseltä ja inhimilliseltä. Tärkeää on näyttää, että hallitset stressin, vaikka sitä on. Sinun ei tarvitse selittää monimutkaisia keinoja. Yksi lause riittää. Ystävän neuvo, stressin myöntäminen ei ole heikkous. Se osoittaa, että tunnet itsesi. Miksi meidän pitäisi palkata sinut? Tämä kysymys pelottaa monia, koska se on hyvin suora. Monet ajattelevat, nyt minun täytyy myydä itseni, mutta näin sinun ei tarvitse ajatella. Kysymys tarkoittaa oikeastaan, mitä tuot mukanasi.
Voit vastata hyvin yksinkertaisesti. Esimerkiksi, olen luotettava, tai työskentelen mielelläni, tai opin nopeasti. Se riittää, voit myös lisätä pienen lisäyksen. Olen luotettava ja tulen ajoissa. Tai opin nopeasti ja olen motivoitunut. 2 lyhyttä ominaisuutta on täydellinen. Sinun ei tarvitse olla parempi kuin muut. Sinun täytyy vain näyttää, kuka olet. Puhu rauhallisesti. Pidä taukoja, se on sallittua. Rehellinen neuvo. Älä yritä olla erityinen. Yritä olla selkeä. Se vaikuttaa vahvemmin. Onko sinulla kysyttävää meiltä? Moni vastaa tässä nopeasti, ei ole. Pelätään kysyä jotain väärää, mutta tämä kysymys on mahdollisuus. Voit aina esittää yksinkertaisen kysymyksen, esimerkiksi, millainen on tavallinen työpäivä? Tai kuinka iso tiimi on? Tai onko perehdytystä? Nämä ovat erinomaisia kysymyksiä. Ne näyttävät kiinnostusta. Sinun ei tarvitse kysyä mitään vaikeaa. 1 kysymys riittää. Jos et keksi mitään, voit sanoa. Ei juuri nyt, kiitos. Se on aivan ok. Mutta jos sinulla on kysymys, kysy se. Viimeinen ystävällinen neuvo. Haastattelu ei ole koe, vaan keskustelu. Saat kysyä. Jos olet pysynyt mukana tänne asti, opit juuri jotain tärkeää. Työhaastattelu suomeksi ei ole kielitesti eikä kilpailu. Se on 2 ihmisen keskustelu. Sinun ei tarvitse puhua täydellisesti. Sinun täytyy tulla ymmärretyksi. Juuri sen näit tänään. Jokaiseen kysymykseen voi vastata yksinkertaisilla, rehellisillä lauseilla. Usein 1 lause riittää. Tauot ovat sallittuja. Jännitys on normaalia. Ja sinun polkusi, kokemuksesi ja suomesi riittävät juuri nyt. Jos tämä video auttoi sinua, käytä sitä aktiivisesti. Kuuntele kysymykset vielä uudestaan. Toista esimerkkilauseet ääneen. Pysäytä video halutessasi ja tee omat vastauksesi. Näin varmuutesi kasvaa. Kirjoita kommentteihin, mikä kysymys pelottaa eniten tai minkä ymmärrät nyt paremmin. Palautteesi auttaa minua tekemään lisää videoita sinulle. Jos tunnet jonkun, jolla on pian työhaastattelu suomeksi, jaa hänelle tämä video. Yhdessä oppiminen on helpompaa. Muista myös tykätä videosta ja tilata kanava, jos haluat lisää arjen suomi-videoita. Et ole yksin tällä matkalla. Askel askeleelta se helpottuu. Muista aina, sinun ei tarvitse todistella itseäsi. Saat olla juuri oma itsesi.